Tämä bussi on Iisalmen nuorten liikkuva kerho, disko- ja kurssipaikka. Valtion nuorisoneuvosto on määrännyt Iisalmen kokeilukunnaksi etsittäessä haja-asutusalueiden nuorille toimintaa. Pari vuotta sitten perustettu Iisalmen nuorison tukiyhdistys kunnosti diskobussin talkoilla ja sai sen liikkeelle eilen. Autoon mahtuu 30 istujaa katsomaan filmejä, kuuntelemaan musiikkia, kursseja ja esityksiä tai yleensä kokoontumaan yhteen Ankeiden huoltoaseman baarien nurkista. Kun meillä on tänään pikkujoulu, niin aloitetaan laululla. Otetaan täältä Vihosta laulu numero 4. No onko tullut kesä? Hyvät ystäväiset, nuorisobussi on vihdoinkin valmis ja nyt me istutaan siinä ja hörpitään kaikissa rauhassa teetä. Tekisi mieli kysyä, että kuinka moni teistä tiesi, että tällainen bussi on Iisalmeen tulossa? Kaikki ei tienneet, mutta toivottavasti tiedätte nyt, kun istutte tässä. Tätä bussia nyt on hommattu jo käytännössä toista vuotta, kohta 1,5 vuotta. Ja vihdoinkin on saatu valmiiksi. Idea tosin on jo useamman vuoden takaa, mutta käytännön toteuttamiseen vasta vuosi sitten kesällä päästiin ja nyt sitten tässä istutaan vihdoinkin. Kuinka moni teistä tuli tuolta matkan varrelta kyytiin? Tämän bussin eräs ideahan on, että tämä toimii tämmöisenä keräilyvaununa, niin kuin teillä täällä Lappetelässä kiertää noita keräilyvaunuja vähän toisessa tarkoituksessa. Mutta että tämä voisi matkan varrelta aina poimia porukkaa kyytiin ja sitten parkkeerata johonkin talon lähettyville, josta on virtaa saatavilla. Ja siinä voidaan pitää nuorisotilanteita, tapahtumia, kokouksia, mitä milloinkin. Ja tässä on hyvin monenlaisia mahdollisuuksia näihin puitteisiin. Tässä voidaan näyttää elokuvia tai diakuvia. Voidaan kuunnella musiikkia, voidaan tehdä yhtä sun toista mukavaa, kuten juoda teetä esimerkiksi, ja aina tilanteen mukaan. Ja tällä tavalla voidaan saada täällä harvaan asutulla seudulla pitemmältä matkalta ihmisiä kokoon, kun matkaa tännekin sentään tulee melkein 30 kilometriä kaupungista, niin siinä muutama ihminen asuu tuossa